Huoneessa järjestystä ja sisustaa vähän uusiksi. Sopisiko sulle? Äiti on ostanut sulle uuden yöpöydän ja sitten pari sellaista laatikkoa. Äiti ajatteli, vaihdetaanko tää tapetti? Vaihdetaan. Joo. Voitaisiin laittaa siihen uusi. Sitä mä en ole vielä löytänyt, mutta voitaisiin etsiä siihen joku kiva. Mä oon siis ajatellut, että mä teen täällä Venlan huoneessa, kun sehän on nukkunut siis aina tuossa meidän sängyn vieressä. Ja nyt se nukkuu joskus, jos se sattuu nukkuu päiväunia, niin sit voi laittaa tähän oman huoneen sänkyä, että alkaa totuttelemaan sitä pikkuhiljaa tähän oman huoneeseen. Joo. Me ollaan ihan totaalisen yllästytty tähän pinkkiin tablettiin. Mellakin on sanonut, että minä en täytyy oikein tykkää pinkistä. Niin, mä ajattelin, että mä voin... Ja minä tykkään punaisesta. Niin, punaisesta, viininpunaisesta ja tummanpunaisesta. Tummanpunainen. Niin mä ajattelin, että me voitais käydä joku päivä katsoa tapettikaupasta uusia tapetteja. Ja sitten mä en tiedä mitä mä keksisin tänne uutta. Mä oon ostanut jo, mä oon kiertänyt kirppareita ja mä löysin ihanan semmosen vanhan yöpöydän Venlalle. Ja mä ajattelin, että voisin ehkä seuraavassa videossa mä voisin tehdä sit semmosia sisustusjuttuja täällä. Mä en tiedä saadaan me tapettiin vielä seuraavaan videoon, mutta voitais vähän muudella täällä järjestystä ja sisustella. Mä oon ostanut pari semmoista puulaatikkoa, mihin saa sit tavaroita. Venlallahan erikseen sit niinku leikkihuone. On sillä tässäkin leikkikeittiöä. Ja... minä istun? Niin istut. Ja jotain leluja. Mä ajattelin, että vois järjestää tänne näin. Ja nää tyynyt mä ostin tänne kans uutena nää vihreät. Mielestäni sopii tämmöseen vanhan tyyliin. Tää Venlan huoneen vanha tää ruskea kaappi on mun mielestä varmaan koko meidän talon ihanin huonekalu. Mä tykkään tästä hirveesti. Mä haluaisin tätä väriä niin kuin tänne lisääkin, kun meillä on tossa vieressä meidän makkari. Me purettiin silloin siitä, kun siinä löytyi sieltä seinän takaa, koputeltiin, niin huomattiin, että siinä oli oviaukko. Niin me otettiin se seinä pois, otettiin se oviaukko käyttöön. Mä ajattelin, että se just helpottaa sit, kun meillä opettelee tähän itse nukkumaan täällä, niin sit se voi aina tulla tonne meidän makkariin, niin kuin että siinä ovi vieressä. Niin siinä ei ollut, siinä oli vaan karmit. Siinä ei ollut siis sitä ovea. Niin nyt mä oon toivonut, että mä saisin siihen oven, kun meillä on vaan verho siinä välissä. Saisin oven, joka olisi niin kuin tämän värinen vanha puuovi. Sitä me ollaan metsästetty, mutta samankokoista ei ole löytynyt. Et mä joudun varmaan sitten muuttaa tota aukkoa tossa. Mut se tommoset remonttipuolen jutut, niin mun pitää odottaa varmaan, että Dennis on kunnossa. Me saadaan yhdessä tehty. Mä luulen, että mä en yksin osaa tehdä niitä juttuja, mutta... No? Niin on. Nanne kyllä tuolla. Jätetäänkö Nanne tuolla? Jätetäänkö Nanne siihen? Okei. Äiti voi vetää sun sänne. Missä jätettiin Nanne täällä? Mä otin se vähän sivuun siksi aikaa, kun mä petän.
tää on se, siis se kohta, mistä me avattiin silloin se oviaukko. Niin tähän mä haluaisin sen puun värisen oven, koska nyt on vaan tämmönen pimennysverho tässä välissä, niin se ei yhtään sitä ääntäkään blokkaa eikä mitään, niin mut sit tulis kiva. Mä eka mietin, että olisiko kiva, jos tässä olisi pari ovet. Mut mä en tiedä, viekö se sit liikaa tilaa, niin kun, että mahtuuko se nyt ja kaikki, niin, kun, niin ehkä se olisi parempi, että siinä olisi vaan yksi ovi. Katsotaan nyt, mitä mä löydän. Mä yritän nyt etsiä jostain mulle semmoisen oven. Mä voisin nyt ensin tehdä silleen, että mä piirrän paperille, koska ne on aika isoja ja painavia huonekaluja, mitä täällä on. Niin mä piirrän paperille pohjan ja sit mä alan suunnittelemaan siihen, että miten, mihin mä siirtäisin mitäkin ja mitä mä laittaisin tänne uusiksi. Mutta nyt mulla on ostettuna just se yöpöytä ja sit pari semmoista puulaatikkoa ja tyynyjä, päiväpeittoja, jotain semmoista, niin mä haluaisin. Se tapetti olisi kyllä se ehkä se seuraava hankinta, mikä sit olisi listalla. Ja sen mä pystyn tekemään yksinkin, vaikka Dennis ei pystyisi auttamaan. Mä oon tapetoinut niin kuin aina melkein yksin, niin se onnistuu kyllä. Tässä kyllä Dennis oli apuna, mutta tapetointi on kyllä helppo tehdä yksinkin. Niin, mä voisin kuvata sen ehkä sitten, jos mä teen jotain sisustusmuutosta, jos teitä kiinnostaa nähdä sellaista. Niin voisin tehdä siitä. Laitetaanko sille vetoketju? Näin. Nyt pupulla on villatakki päällä. Alkaa tulee syksy, pitää pukeutua lämpimästi. Sun nänni on tuo kuva. Siinä on nännin kuva. Nänni on tällainen karvanen. Nänne ja kyllä toinen nänne.